vähän isompi. Ei mikään veden vanhe, mutta kyllähän se aina tuntuu. Joo, ihan köllikkä. Köllikkä poika. Niskat nurin. Naks. Ja Myntijärve. Eilen kävi tuossa toisella puolella, Sikolahen puolella, 1,5 tuntia, ei nykyä. Eilen oli semmonen vähän pilvinen sää, ei ollut aurinko niin kuin nyt. Laitetaan vähän syöttiä lissa. Lähdetään, että kärpäsen toukka on on tämmöiselle vanhalle juntille se kaikkein paras vaihtoehto on niitä kaiken maailman luorisyöttejä ja sun muitakin kokeiltu joskus, mutta ei ne vaan ainakaan näissä vesissä niin pärjää tälle toukalle. Tää mennyt jo puolet sormesta kiinni. Painoakin hyvä saada pois. No niin, nyt ollaan palattu tänne pilkkihommiin tänne. Ja ollaan täällä vanhalla tutulla paikalla täällä Sarkalahdessa. Ennen tulo on alkanut, pientä ahventa tulee, mukava pakkassää. Aurinko paistaa. Joku siellä kiusaa. No niin. Joo. Sieltä tuli pikkunen ahvenen killikka. Laitetaan Myntijärve takas. Perinteinen pystypilkki on siellä. Pystypilkin perässä on pien morri ja sitten jatkona on
vähän isompi, semmonen kullanvärinen morri kanssa. No, otti vedosta kiinni. Se on tuo ahvenkin nykyisin tapettavaa sitten, että ei tule ne EU-säätäjät kimppuun. Vai onko se poliisihommia sekin nykyisin? Kaiken maailman pelleily. Virkamiehillä on muuta tekemistä kuin säätää kaiken maailman ölömöjä lakeja. Nyt se on nuotta sekaisin. Rupee EU:ta arvostelemaan. Ei et sinne sitten käy. No niin, voisin tuota selvitä. Laitetaan pyynti, että saada kukkoahvenet tänne. No niin, on vähän isompi. Ei mikään veden vanhe, mutta kyllähän se aina tuntuu. Joo, ihan köllikkä. Köllikkä poika. Niskat nurin. Naks. Myyntijärve. Eilen kävi tuossa toisella puolella, Sikolahden puolella, 1,5 tuntia, ei nykyä. Eilen oli semmonen vähän pilvinen sää, ei ollut aurinko niin kuin nyt. Laitetaan vähän syöttiä lisää. Lähdetään kärpäsen toukka on on tämmöiselle vanhalle juntille se kaikkein paras vaihtoehto on niitä kaiken maailman luorisyöttäjä sun muitakin kokkeiltu joskus, mutta ei ne vaan ainakaan näissä vesissä niin pärjää tälle toukalle. Tämä on jo puolet sormesta kiinni. Painoakin hyvää saada pois, mutta ei se taida ihan pelkällä noilla sorminahkoilla ne kilot puota.
näkisikin jotakin vielä. Se ei riitä ennen tässä iässä, että tuo pelkkä ulkonäkö männöö, kun se männöö sitten tuo näkönäkö. No, jotakin toukkoa saatiin sen. Taas tuota pois matkalle. No niin. Joo. Maha niin täynnä, ei tahdo taipua, kun vaimo pakotti lähteessä syömään. Sanoi, että et lähde tyhjällä mahalla, että oot taas niin kiukku, niin kun tulet kotiin. On nälkä. No hyvä, kun tuli syöty. Kun ei ole aina tolokkuu. Sitten syö niin paljon, kun se ruoka tahtoo olla niin hyvää. Tuossa näkyy nyt noita tähänastisia jääkin paukkuun, että kaksi, neljä, kuusi, kahdeksan, kymmen. Sattu parvi. Otahan tuo syötti. Ja joskus se, kun vähän imasoo siitä, niin on saman tien lähtö. Lähtö pois. Kyllä siellä vielä on. Pitäisikö tässä vaatkoon vähän ottavampaa asentoa tuota. Käydä tuohon poloville. Onkilipa onkijat konsanna. No ne, heti ruppee takomaan. Olisiko tämmöis tuolla kamerata suoraan? Tuo. Näettekö
tuohon avannolle. Niin kirkas on tää aurinko. Joo, ei oo kaikuluotaimia eikä karmeneita. Kyllähän se kala, jos on syötillä, niin se ottaa ilman mitään hienoja vehkeitäkin, mutta totta kai niitä on niitä hifistelijöitä kanssa ja suotakoon heille se heidän tapansa pyytää. En tiedä, onko se sitten ruokakalan hakemista vai muuta vaan elvistelyä, mutta miehet on kalamiehiä. Autahan vaihdetaan, tehdään tuonne reikä vähän tuonne juumempaan tuota. Vieläkö se video pyörii ja miestii vai oliko jo sammunut tuota? Se avaanto tämän. Siellä kettä, pitäisikö sen laittaa vähän tuotetta syöttiä.
Laitetaan vähän lisää. Saattais kiinnostamaan paremmin. Noniin. Kohta tärähtää. Mahtavaa keliä. Vähän on tuo kylmä. On kymmenkunta astetta pakkasta, mutta eihän tämmöisellä pakkasella kylmä tule tuota. Verran tuota ihrakerrosta päässyt kertymään vuosien mittaan. Eilen vaimo laittoi ne toissapäiväiset pienet ahvenet niin pihalla ulkogrillissä laittoi niin kuin hiilloskalan. Voi helkkari viekö, ne oli hyviä. Mitään muuta kuin vähän suoloa ja halstari. Parvi äsken, mikä siinä pyrähti tuossa, ja on lienneet mennyt vaikka ruokatunnille jonnekin muualle leppeämmään. Keskipäivä taitaa ruveta olemaan. No, mä laitan nyt kiinni tuo vempelleen tuota, niin kautta, että niitä kaloja rupeaa enemmänkin tulemaan, niin palataan sitten asiaan.